Herra, kuopan syvyydestä minä huudan sinun nimeäsi. Kuule ääneni. Älä sulje korviasi, kun anon apua ja pelastusta. Sinä tulet luokseni, kun huudan sinua ja sanot, älä pelkää. Kirjoittaja kuvaa tilannetta, jossa hän on kuopan pohjalla ja sieltä hän huutaa Herraa avukseen. Kirjoittaja on Jeremia ja hänet oli palvelukautensa aikana heitetty tyhjään vesisäiliön kuolemaan liejun keskelle, mutta Jumala pelasti hänet, Jeremia 38, 6-13. Jeremia käytti tätä kokemusta vertauskuvana kansansa tilasta, mutta jos kansa kääntyisi Jumalan puoleen, hän pelastaisi heidät. Meidänkin elämässämme saattaa tulla tilanteita, että vajoamme kuoppaan emmekä näe kuin ympärillämme olevan liejun, joka sitoo meidät. Emmekä pääse siitä irti. Mitä enemmän riuhdomme, sitä syvemmäksi vajoamme. Pakokauhu valtaa mielemme ja kaikki oma vanhurskaus riisutaan meistä. Emme voi vedota mihinkään tekoihimme tai tekemättä jättämiseemme. Synti on sitonut meidät ja kuolema on varma. Mutta kun nostamme katseemme ylös, näemme taivaan. Sieltä laskeutuu ristinmuotoinen silta, meille kuiskataan. Tule, minä olen odottanut sinua. Älä välitä liejuisista ryysyistäsi. Sinulle puetaan juhlavaatteet ja saat sinettisormuksen sormeesi, aivan kuten tuhlaajapojalle Jeesuksen vertauksessa.